441 lukiolaista on elämänsä ainutlaatuisimman haasteen edessä. Hyvinkään yhteiskoulun lukio sijaitsee kaupungin pääkadun varrella Uudenmaan kadulla numerossa 17. Koulussa lämpötilavaihtelut ovat äärimmäiset, saatavilla oleva vesi haaleaa ja vessoja on vain yksinkertaisesti liian vähän. Ei siis arjen mukavuuksia. Läpi kilpailun koskemattomuussymbolina toimii maol, joita on piilotettu rajallinen määrä ympäri koulua. Vain maoliin turvautuvat opiskelijat selviytyvät kokeesta. Tämä on 1095 päivän äärimmäinen selviytymiskilpailu, josta kukaan ei selviä vaurioitta. Kilpailussa jo turtuneilla abiturienteilla on jäljellä enää loppukiri. Kuka pelaa korttinsa oikein? Tämä on selviytyjä nyt. On päivän ensimmäisen tehtävän aika. Kilpailijoiden tehtävänä on ehtiä uskonnon luokkaan ennen oven sulkeutumista. Jokainen yrittää ehtiä paikalle valitsemallaan kulkuneuvolla. Kilpailussa edustavat autoilija, pyöräilijä, kävelijä, busseilija sekä junailija riksusta. Tässä kilpailussa mitataan ajanhallintaa, paineensietokykyä ja itseluottamusta. Kilpailijat valmiina. Kilpailu alkaa nyt. Taaskaan missään paikkoja. Seuraavaksi kisaamme istumapaikoista. Alapuolellamme on kohta alkamassa toisen ruokailun ruokailuvuoro, eli helvetti maan päällä. Tehtävänänne on löytää yhteinen pöytä koko kaveriporukalle ruuhkaisesta ruokalasta. Kaikki keinot ovat sallittuja ja nyt teillä on vielä hetki aikaa hioa taktiikat kuntoon. Me mennään tuolta A-portaista ja sitten ohjataan kaikki. Näin me saadaan toteutettua tää nakin tilan yhtälö. Hei tytöt, meidän pitää viedä laukut pöytään, me saadaan varattua ne paikat. Mennään ihan kärkeen lapset. Tässä on huomioitu näitä kaikki kuultuja. Ja mennään A-portaista, mä haluan kahviluokaa. Muistetaan myös yhimmä olen rekkipojat, okei? Eli B-porras, siellä on vähiten jonoa. Oletteko valmiita? Kilpailu alkaa nyt! Missä ei oo ruokaa? Kilpailijat tänne päin. Ei, hyvä, tsemppiä nyt. Kyllä pystyttää. Sä oot niin paljon treenannut. Teillä on edessänne vaativa tehtävä. Kilpailijoiden tehtävänä on päästä opettajanhuoneen edessä olevan käytävän päästä päähän yksi kerrallaan. Altti, olet ensimmäisenä vuorossa. Onnea matkaan. Kiitos.
Niin, mä luotan sun. Tsemppiä. Kiitos. No niin, tsemppiä. Yes. Altti. Mä tarkastin sun matikan YO. Ja ei ihan hirveesti oo hurraa pesty sitten, että läpi ei mennä. Bella, olet seuraavana vuorossa. Toivottavasti sulla menee vähän paremmin kuin alkuun äsken. Luotan sinuun. Niin, tsemppiä. Yes, yes. Bella, moi! Kato, mä laitoin sinne Edmondon nyt 9 kappaleen kertaustehtävät. Niin muistatko, kun ne on palautettava seuraavana päivänä saman tien. Ja sitten mulla on se Suchentext moniste. Onko sä sen saanut? Mä annoin sen jollekin sun kaverille. Joo, mutta ilmeisesti, ootkohan sä saanut sitä? Ja sitten kato se DSD-ilmoittautuminen, niin sinnehän sun on sitten ihan pakko tulla itse henkilökohtaisesti, koska se on niin sitova kuitenkin sitten, joo. On näin on. Men hej Venla, vad bra att vi ses. Kommer du ihåg liksom det här föredraget om vår skola? Du ska liksom hålla presentationen i Kristinestad i april då vi åker dit. Vad bra. Har du redan planerat liksom? Ilmari, hei, pitäisikö sun vähän alkaa nyt ryhdistäytyä ja miettiä kanssa noita jatkokoulutusjuttuja? Mitä ei ole vielä ollut niin puhetta? Joo, mä oon vähän lääkistä ja oikeista miettinyt. Aha, okei. No, ei siinä mitään, onnea vaan sitten. Ilmari, onko sä nyt kattonut ne apit, ne Secure-asetukset tässä USB-tikkuun ja sitten tätä opetusta Tässä on todella tärkeää. Tätä on tosi useasti kysytty tuolla ylppäreissä, että toi kannattaa niinku tehdä. Hei Ilmari Apituurus, sulta kuule puuttuu vielä tää influenssarokote. Tää on kyllä rehtorin määrä. Nyt sairastunut. Tää kannattaa kyllä ottaa. Laitetaan se tässä samalla. Me ei ole joutunut päiviä, jossa poistaa sen Aina vaan jatkoa. Joo, Ilmari, älä nyt ota niin tosissaan. Nythän sä oot jo turvassa, kun sä oot tällä puolella. On heimoneuvoston aika. Arvoisa opettaja Raati, tehtävänänne on nyt äänestää, kenet poistatte kurssilta. Seuraavat oppilaat ovat pudotusuhan alla. Tuila on pudotusuhan alla runsaiden poissaolojen takia. Aliina myöhästyy joka päivä ja kaikkialta. Jonne häiritsee tunteja vaihtelevin keinoin. Henna ei koskaan palauta kurssitöitä. Kirjoittakaa paperille sen oppilaan nimi, jonka haluatte pudottaa kurssilta. Minun valintani on Aliina ja valinta oli helppo. Piti miettiä pitkään, mutta tämä meni nyt näin. Tuila. Valinta oli aika helppo. Päädyin Jonneen.
Valinta oli tosi vaikea. Mä vähän lievensin, mut Jonne. No en mä nyt tiedä miten tässä näin kävi. Mutta ei mua haittaa, vaikka me poistettiinkin saatetaan uudestaan mä burgeroin. Mut Jonne, sullahan ei tuu tarpeeksi kursseja kasaan. No, onhan tässä vielä aikaa. Koulu on jäljellä enää pari viikkoa. Ymmärrätkö sä, että sä tuut menettää sun kirjoitusoikeuden? Ei saatana. Liikaa kirjakieltä oikeesti. Noniin. Sä puhuu vähän. Mitä mun piti sanoa? Noniin, alkaa nauraa. Joo, nyt vaan. Pyöräilijä, kävelijä, busseilija. Saanko tätä zoomattua? Ilmanvastus, ketsupin ja sinapin optimaalinen hyötysuhde. Onneksi meillä on meidän suosinkeli Paavalo mukana, niin ehkä tää tästä vielä.